Faija. Joo. Pääasiassa. Juu. Jukka Faija. Joo. Millä tavalla koira suhtautuu, jos teille tulee kotiin vieraita ihmisiä? Innoissaan. Joo. Hyvä. Mitäs kaikkea koiran kanssa harrastetaan? Hakua, jälkeä, painellusta, no vähän kotkista, raavikokossa, koko. Oikein monipuolinen kaveri. Kaikki. Mitä nyt voisi? Joo. Onko vetoleikkejä leikit sillä lulla? Jep. Hyvä. Mitäs kovat äänet? Joo. Tää on ollut sulla pennusta saakka. Onko kukaan ihminen ollut koskaan sille ilkeä tai säikytellyt? Niin. Ei muut. Ei. Se sallitaan. Tunnustuksen päivä. Mikä koiran kutsumanimi on? Sitsi. No mihin olet Sitsi lähtenyt? Mihin olet lähtenyt? Täällä olisi leikkiä. Kaikenlaisia hyttyjä. Ihania hoitaa. Hyvä tarkkaan, että mitä kaikkea täällä on käynyt. Olisiko sitten leikki? Voisitko jatkaa tuota ihanaa? Olisiko hyvä? Vai mille se haisi? Se haisi sille, että joku on tästä kehästä. Ei ole se tuoda. Ai se on aivan tuolla. Se on sinua varten. Oi miten taitava. Kukaan ei kertonut. Hyvä. Hienosti. Yes. Oi mikä sai. Vitsi Anulle sen. Miksi sinä minun kanssa haluat heittää? Mitä niissä? Se on tyttökoira, joka tuolta se tulisi. Vau! Ai minkä sai? Riittääkö sinulle? Joo, eiköhän tuo. Kato paljon päätä. Tää on hikaa. Ihan omituinen. Kato takki. No voihan vitsipytsiä itseäsi. Ei sillä ole naamaa. Missä se silmät on? Ei sillä ole silmiä. No siis se on kaikkein nenäeläin, mitä mulla on ikinä. Sitten tästä tuli hyvä huono. Älä selvästi huumeet, on se kiva. On kiva ystävä. Aika hyvä hajunen, mä katsoin, sieltä tuli pökkiä, niin lensi sieltä katsotaan. Isovaatteinen kärpänen. Aivan, joo.
Joo, hyvä. Hieno. Nyt oli. No pitää huutaa. Nyt täytyy mennä puremaan. Anna koira, nyt tonne. Hyvä. Viinanmäki. Ja mahtavaa. Superi. Hauska pelisana siksi. Ja koira kohti haaria. Sitten voit kiertää minut ja koiran kanssa uudestaan katsomaan. Sanot, että käydään katsomaan. Joo, sit tulkaa takaisin näin. Yleisöä kohti ja jatka kävelyä niin pitkään tuonne, että minä huuan, että saat kääntyä. Tynnyri pyörähtää teidän perään, mutta älä välitä siitä. Hyökkäs meidän kimppuun. Jumala. Vau. Tuska. Ja tynnyri. Tommonen hyökkäilee ihmistä ja koirien viattomien kimppuun. Voi vitsi. Joo. Jaha, mitäs sitten? Lähdetäänkö sitten kummitustaloon? Joo, kummitus. Nyt sä pääset sinne. Sä olit menossa äsken jo 2 kertaa. Joko ehkä vähän maailman utelia. Kaikki on aina menossa sinne. Niin. Hyvä juttu. Voi vitsi, mikä linnanmäki. Joo, nyt tulee yksi jännä linnanmäki. Mitä tässä sanoo jotain? Ei. Nyt on sen
Mikä tämä tällainen homma on? Hieno. Tuo vaan ohjaaja. Ja heti saat kehua, kun näet koiran siinä. Oliko assullista? No aika kummallista. Joo. On siellä yksi minä ja Hei ja Romia puolella. Eikö sä ittees puolustanutkaan? Joo, sen mä kyllä tiesinkin, kun sä et oo silleen terävä. Sitten se oli veto tonne, kun tää uimahullu, niin se huomasi, että tuolla ranta. No oli. Kyllä omalta koiralta, että ei kyllä oikeastaan voi sanoa, että tuli mitään yllätyksenä. Se on niin tomera. Katsotaan täältä, eli laukaukset, niiden suhteenhan ei ole mitään ongelmaa, se on ihan laukaus vaan 3 plussaa. Sitten luoksepäästävyys, millä tavalla se meihin vieraisiin ihmisiin suhtautuu. Oikein hyvin suhtautuu, eli on +3, hyvä tapainen, luoksepäästävä avoin. Sitten tuo koiran kovuus, eli millä tavalla se muistelee täällä näitä epämiellyttäviä tapahtumia ja paikkoja. Erikoiskokeena on tuo haalari tuossa. No sitä haalaria se ei hirveästi muistele, eikä nyt tuolla tynnyriäkään, mutta tuolla pimeässä, kun se harjanvarsi kolahtaa, niin sen se kyllä muistaa. Eli se osoittaa, että kyllä siellä hieman sitä pehmeyttä on. Eli ollaan täällä kohdassa +1 hieman pehmeä. No sitten koiran temperamentti, sen reaktioiden oikea aikaisuus, oikea suuntaisuus ja miten se pystyy sopeutumaan täällä testin aikana. Erikoiskokeena on tuo tynnyri. No siinähän sen reaktio on vilkkaan koiran reaktio, eli se kääntyy katsomaan, että tuommoinen purkki, asia selvä. Ja kaikki nämä niin tilanteet, niin sehän sopeutuu täällä hyvin nopeasti, eli se on tuo +3 vilkas. No sitten koiran hermorakenne, millä tavalla se kuormittuu täällä radalla ja miten se sitä kuormaa pystyy purkamaan. No nyt kun sitä katsoo, niin uusi kierros voitaisiin ottaa ihan saman tien. Välillä pitäisi vaan vettä saada. Vesilasillisen jälkeen voitaisiin jatkaa, eli ei se ole täällä mitään kuormaa lähtenyt itselleen kerryttämään. Eli se on ihan hyvä hermoinen koira, eli se on tuo +2 tasapaino. Ja sitten koiran taisteluhalu, sen halu käyttää leukoja ja lihaksiaan, katsotaan tuossa leikissä. Sitten kun päästään siihen leikkiin niin kuin oikein kunnolla käsiksi, sitten se alkaa oikein tälleen niin kuin nykimään ja painamaan minun polveen vasten. Ja se osoittaa, että kyllä se siitä nauttii ja se toimii sille hyvänä moottorina. Eli se on tuo +3 suuri. No sitten puolustushalu, millä tavalla se puolustaa teitä, kun te yhdessä liikutte tuolla. No kyllähän se puolustaa ja oikein pysyy tuossa eessä koko ajan, kun hyökkääjä on sieltä tulossa, niin se kertoo, että se on täällä optimiarvosanossa +3 kohtuullinen hillitty. No sitten kun koira jätetään tuohon yksin seinään ja katsotaan, millä tavalla se aggression kautta pyrkii sitä vierasta ihmistä karkottamaan, niin siinähän se ei nouse sitten ihmistä vastaan. Ei sillä siinäkään mikään hätää ole, että se istuu vaan ja korvat heiluu milloin mihinkin suuntaan ja kattelee vaan, että mitähän tuokin tuossa meinaa. Onko sillä joku ongelma? Niin, mikähän ongelma tuollakin tuossa on. Eli sieltä ei sitä terävyyttä nähdä, eli se on täällä kohdassa +1 P-koira, joka ei osoita lainkaan terävyyttä. No sitten tuo koiran toimintakyky, eli sen itsenäinen rohkeus, millä tavalla se itsenäisesti pyrkii näitä asioita täällä radalla ratkomaan. Erikoiskokeena on tuo kelkka ja sitten pimeä huone. No kelkallahan sitten kelkan loppuvetovaiheessa, niin sitten se niinku osoittaa, että se on vähän jännä paikka ja se äänikin on jo välillä semmoinen mutta senkin se kuitenkin sitten kun se kelkka pysähtyy, niin varsin
oma-aloitteisesti pystyy sieltä ratkaisemaan. Ja sitten taas pimeässä, niin siinäkin sillä nyt hetken aikaa menee, mutta sitten taas sielläkin pystyy toimimaan itsenäisesti. Eli sen verran siellä toimintakykyä on sillä koiralla, että se niitä asioita kyllä ratkoo. Eli ollaan tuolla kohdassa 1A kohtuullinen. No sitten lomake pisteyttää asioita ja mitään miinuspisteitä ei tule mistään. Ja loppupisteet 217. No vau, mitä Ainutkertainen kokemus koiralle. Mihin sä oot matkalla? Vaikka hän kyllä haluaisi, että otettaisiin uusi kierros. Siistiä. Taputti sulle. Ihanaa. Kunnia kierros. Kiitoksia. Sipsillä oli hauskaa. Joo. Mullakin oli.